Isot pojat ottivat mittaa toisistaan ainutkertaisessa nyrkkeilytapahtumassa keskiviikkoiltana. Silloin paitsi hauikset, myös Mehtimäen jäähallin seinät pullistelivat, kun tuhatpäinen yleisö kannusti omia poikiaan. Kannustusta tuli, vaikka kuopiolainen Puuki Mustonen tyrmäsi joensuulaisen Mare Murskaa ja Pikkaraisen toisessa erässä. Suurin osa yleisöstä oli kuitenkin tullut katsomaan illan pääottelua, jossa nähtiin suun pieksämisestä kuulu nyrkkeilyn raskaan sarjan Suomen mestari Toni Viikinki Halme. Onko se Suomea oleska? Teillä ottelun järjestäjänä täytyy olla usko siihen, että periaatteessa tuntemattomuudesta nousevalla murikalla on todellisia mahdollisuuksia Viikinkiä nyrkkeilyn raskaan sarjan Suomen mestaria vastaan, vai onko? On joo. Kyllä mä luulen, että se saa ihan ottelun aikaa, jota ei ole kukaan saanut vielä Suomessa häntä vastaan. Millä säännöillä tässä ottelussa matsataan? Tässä matsataan ammattilaisnyrkkeilysäännöillä, eli tarkoittaa 6 erää ja 3 minuutin eriä. Ja pistetuomioita ei ole, ainut tuomari on kehätuomari. Ja jos matsi siis päättyy 6. erässä ja kumpikaan ei ole tyrmätty, niin kehätuomari päättää, kumpi voittaa. Joku voisi hyvin kysyä, että mistä näin hurja mies on löytynyt, että uskaltaa haastaa periaatteessa ennen voittamattoman nyrkkeilijä? Joensuusta on löytynyt tällainen kaveri ja me ollaan liikemiehiä ja halutaan järjestää jotain uutta Joensuuhun. Ja tällaista koskaan aikaisemmin ei ole täällä ollut. Ja meillä ei tullut ketään muuta mieleen kuin Kari Murikka Torniainen Joensuusta ja tietenkin paras mahdollinen vastustaja Suomesta, raskaan sarjan Suomen mestari Toni Viikinki Halme. Paljonko tässä pyörähtää rahaa kaikkinensa? No nämä on tietenkin liikesalaisuuksia, mistä ei voi puhua, mutta tämä on kuin ihan mikä tahansa yritystoiminta, että tässä menee paljon aikaa ja täytyy olla hyviä suhteita. Puhutaan 10 000 markoista, jopa yli 100 000. Ja pitkän matkaa yli. Viikinki nähtiin kävelemässä Joensuun torilla ilman paitaa jo 5 päivää ennen ottelua. Seurasimme hänen sekä murikan valmistautumista suureen koitokseen. Joensuulaiset tuntevat sinut ovimiehenä, jolle ei toinen ruveta päätänsä aukomaan, mutta harvempi on tiennyt, että harrastat myös nyrkkeilyä. Miten kauan olet näin vakavammassa mielessä nyrkkeilyt? Vakavassa? No se on silloin, kun mä nyrkkeilyn, se on aina vakavaa. Onko sitä kauan? Semmoinen reilu 10-vuotiaasta lähtien. Vaahtosammuttimen kokoisesta saakka. Juu. Tiedotusvälineessä on nostettu esiin ennen tätä matsia juuri se, että olet hankkinut merittisi muualta kuin niin sanotusti ammattilaiskehästä. Onko se vaivannut sinua vai luuletko päinvastoin, että se on saanut Viikingin ainakin vähän pelkäämään, kun ei tiedä, miten hullu karju siellä on vastassa? Jaa, no en tiedä. Sitä on ainakaan mitään haittaa ollut. Mä tätä Viikinkiä en tunne, mutta en tiedä hänen ajatuksiaan sen paremmin. Huomkuvassa lukee raskaan sarjan Suomen mestari. Ei mikään kurikan murikka. Joo, kiitos. Musta tulee keskiviikkona kuikka. Se lentää toiselle penkkiriivistolle. Millä keinoilla voitat Viikingin? Mä vedän turpaa sitten. Oh, miksi se niin yleensä ole? Ei mun mitään muuta tietoa, kun et sä lusinut 10 vuotta ja mä sanoin, että tulee olemaan helpon aikaisen elämästä sen, kun saa muuta selkäsaamansa. No 2 kättä 2 jalkaa 1 pää, mutta mitään muuta tietää. Sinä tulit tavallisille suomalaisille tutuksi viimeistään Gladiaattori-ohjelmasta, mutta olet vaikuttanut myös Amerikan mantereella. Mitä kaikkea teit siellä? No ehkä tavallisille suomalaisille tulin kyllä tutuksi sitä Gladiaattorista, mutta olinhan mä ollut Japanissa jo 4 vuotta painimassa ennen sitä, että niin kuin lehdistön kautta kyllä oli sitten jo kuullut musta niistä hommista ja sitten USA:ssa ammattipainista, joka myös tuli Eurosportilta, mutta varmasti niin kuin tutuksi tulin televisiossa niin kuin sen Gladiaattori-ohjelman tiimeissä, mutta kyllä mua näkyy jo silloin jo Eurosportilta vapaapainissa tai ammattipainissa tai näin. Veljesi kertoi, että yhdennäköisyys ja sukulaisuussuhde on vaikuttanut siihen, että myös hän on työssään ovimiehenä saanut kokea viime viikkoina harvinaisen paljon hankalia tilanteita, kun voimajuomaa nauttineet mieshenkilöt haluavat testata voimia. Sinä teet samaa työtä rantakyläläisessä pubissa. Onko riidanhaluisia asiakkaita ollut viime viikkoina enemmän? No ei nyt virallisesti voi sanoa, että varsinaisesti riidanhaluisia, mutta rasittavia pikemminkin. Sellaisia, jotka tulee kysymään, että niin, näkyy sen, että toistuu illasta iltaan tai sama kuin.
Miltä se tuntui, kun velipoika nousi nyt tuonne areenalle hakattavaksi? Sanoit sä hakattavaksi vai? Niin mun käsittääkseni se oli nyrkkeilyottelu, että kysymys on varmaan hakkaamista kyllä, mutta se on eri asia, ketä hakataan. Taustalla on ollut erittäin kivaa toimittajan kivaa aikana. Periaatteessa tarkoitus on alun perin ollut tuon Joensuulaisen nyrkkeilyn kehittäminen ja eteenpäin vieminen ja sitä myötä ollaan perustettu seura helmikuussa Joenboksen tiin nimeltään. Avataan seuran tilat kesäkuun puolivälin paikkeilla ja myöskin ne kyseisiin tiloihin tulee todennäköisesti kuntosali ja sitä kautta lähdetään viemään Joensuulaista nyrkkeilyä eteenpäin velinpojan myötä. Millä tavalla olet valmistautunut tähän legendaariseen matsiin? Mä oon tähän valmistautunut ihan normaalisti treenaamalla ja näin poispäin. Millaista treeniä olet tehnyt? Kovaa. Mitä kaikkea? Nyrkkeilyä, voimailu on jäänyt vähemmälle, juoksu, mitä tähän nyt kuuluu. Nyrkkeilyn pari yleensä ja ammattimiehiltä saanut vähän pikku vinkkiä. Nyrkkyä tuli vähän niin kuin vahingossa vuonna 1995, kun olin katkaissut selkäni ammattipainissa ja tein siinä Die Hard-elokuvan välissä ja satuin menemään Las Vegasiin katsomaan Oliver McCallia ja Larry Holmesin matsiin ja huutelin tuttuun suomalaisen tapaan muutaman promillen humalassa sillä hävyttömyyksiä, että näyttäen teistä negereistä on mihinkään, että mä hakkaan teitä vasemmalla kädellä umpi humalassa ja siinä edessä sattuikin istumaan Caesar Palacen promoottori ja en mä tiedä sitten saanko mun vittulusta tarpeeksi vai mistään muusta. Sä että jos sä oot niin kova kunni, niin tuu hänellä 6 viikon kuluttua matsi, että tuu ottaa matsiin. No taas tuttuun suomalaiseen tyhmään tylmään, kyllä mä tuun, jos sä haluat, että missä paperi on, niin sehän vetikin rintataskut saatanan paperille ja paperi esiin ja mä menin nimen paperiin. Ja 6 viikon jälkeen mä olin Las Vegasissa sisäpalassa ottaa matsi ja tyrmäsin neikäinen 55 sekuntiin. Ja ennen sitä en ollut päivääkään nyrkkeily. Se ei liene salaisuus, että kaikissa voimailulajeissa kasvatetaan pattia myös hormonien avulla. Miten itse suhtaudut hormoniasiaan? No mä en tarvitse syödä kyllä. Musta kaikilla on paikkansa aikansa ihan niin kuin alkoholijuomilla ja e-pillereillä. Että se riippuu mitä sä haluat elämässä, mutta mäkin kokeilin niitä vuosina 1 ja 2, kun mä voimailua harrastin enemmän sun muuta. Mutta siellä kun mä rupesin menemään WWF ja testattiin kerran viikossa, niin on jättänyt ne kokonaan pois, koska on pakko. Sama on nyrkkeilyssä mestaruus, kun mä matsassa, niin meidän kyllä testataan. Mutta nyrkkeilyssä myös niin dopingista ei sinänsä niin ole hyötyä, koska tämä on voima ja nopeus ja tekniikalaji. Päinvastoin liikalihas on vaan edessäpäin. Mutta mun mielestä hormonit ja doping on mielestäni tyhmä kysymys, että nimittäin jos sulla on päänsärky, sä syöt aspiriin ja aamulla saat mennä känniin ottaa kaljaa, niin mitä väärää siinä on? Sä oot treenaa kovempaa, niin syö vähän testosteronia. Mitä väliä sulla on muille? Mun mielestä sä oot omalle kropastina, jota sä haluat. Miten sinun läheiset ihmiset ja ystävät ovat suhtautuneet tähän? Luuletko, että jotkut heistä tosissaan pelkäävät, miten tässä sinulle käy? Joo, kyllä se mielipide vähän jakautuu sillä tavalla, että jotkut sanoo, että joo, sä voitat sen. Jotkut hiukka pelkää, että sä oot se hullu. No pelkäätkö itse? En. Mitä palaa sä haluat? No mä tein, sä varmaan pyydät, että toi onneton 54-senttinen haulis, mutta aika iso nyrkkeilijällä.